Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kirjeestä roomalaisille luvusta 11 kuulemme. Kuinka ääretön onkaan Jumalan rikkaus, kuinka syvä hänen viisautensa ja tietonsa. Kuinka tutkimattomat ovat hänen tuomionsa ja jäljittämättömät hänen tiensä. Kuka voi tuntea Herran ajatukset? Kuka pystyy neuvomaan häntä? Kuka on antanut hänelle jotakin, mikä hänen olisi maksettava takaisin? Hänestä, hänen kauttaan ja häneen on kaikki. Hänen on kunnia ikuisesti. Aamen. Voimme rukoilla hetken hiljaisuudessa.
sinä olet sitonut meidän elämämme aikaan. Sinä olet antanut meille tämän hetken ja tämän ja tämän yhä uudelleen. Suuren onnen hetkinä olemme pakahtoa, emmekä sittenkään voi pysäyttää niistä ainoatakaan. Me voimme vain yrittää mahduttaa olemisemme kulloinkin käsissä olevaan hippuseen aikaa. Me voimme vain yrittää elää sen lahjanasi. Herra, sinä olet sitonut meidän elämämme ikuisuuteen. Sinä olet antanut meille ajattomuuden, olemassaolon ajan tuolla puolen, kuoleman tuolla puolen. Mutta me tarvomme ajassa katse kohti maata. Me emme näe ikuisuutta, josta meidät on tehty. Yhä uudelleen sinä tulet ja vakuutat meille, että meidän rakkautemme ei katoa. Meidän elämämme on tallessa. Me voimme vain yrittää elää sen lahjanasi.
hyväksynyt sut Kristus, varjele tänään meidät ja kaikki, jotka olet meille uskonut autuaksi julistusten hengessä, ilossa, yksinkertaisuudessa ja armahtavaisuudessa.